No niin, testataanpa sitten tällaista hienoa. Hienoa pientä pannua. Ernesto. Ernesto, made in Italy. Tapas lukee made in Italia. Ex lukee tossa. Eli tää on vissiin jonkunlainen munapannu. Tällä pieni. 14 senttimetriä leveä suunnilleen. Litlistä sai tällaisia edullisesti 5 eurolla. Testataan, onnistuuko tällä munanpaisto hienosti. Paistetaan nyt paketillinen näitä vapaan kaupan munia, vai mitä nämä on. Paketillinen. 3, 6, 10 munnoa. Tulee ainakin kuohkeita. Täytyy yrittää laittaa mahdollisimman vähän, jos ei tykkä sellaisista kuohkeista. Joo, näistä saa herkästi tällaisia kuohkeita tehtyä, jos haluaa. Riippuu vähän paljon laittaa tavaraa. Tulee aika paksuja. Harjoitus tekee mestarin. Nyt tulee jo vähän parempi. Ja sit pitää pienellä lämmöllä kypsentää, niin tulee aina parempi. Nyt on melkein täydellinen. Nyt on jo tällään täydellinen. Vastaa suunnilleen melkein jo sitä yhtä munaa. Joo. Näin tää homma etenee. Pistetään vähän öljyä. Pakko tässä on vähän rasvaa käyttää. Menikö liikaa? Suolana käytetään herpamarea. Herpamaare on melkein paras suola. Joo, melkein tulee parhaita, kun pistää mahdollisimman vähän vaan tuota tavaraa tähän pannuun, niin saa tällaisia ohkasia. Pitää vaan malttaa, ettei laita liikaa. Jos tykkää sellaisista
paksuista ja kuohkeista, niin vähän niin kuin munakkaasta, niin laittaa sitten reilummin. Sittenhän voi laittaa vähän reilummin tota munatavaraa. Tää on tarkkaa hommaa. Tarkkaa hommaa tämä munanpaisto, että saa toivotun lopputuloksen. Joo, tällaista tällä kertaa. Toimii, eihän siinä. Munapannu. Näihin kuvi. Se oli vielä lämmin. Huh! Meinas käsi palaa.